Hei ja tervetuloa. Kerromme, minkä takia me herätetään solut aina aamuisin lätsyttelemällä. Hioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Hei, minun nimeni on Minja Zeus, olen täydentävän terveydenhuollon ammattilainen ja psykokinesiologi ja kioptima.fi-alustan perustaja. Ja minun kanssani on täällä Estreia Caraver Ferreiro, ja hän on myöskin hyvinkin kiihkeästi kiinnostunut terveydestä niin kuin minä, mutta aivan loistava kraniosakraaliterapeutti, taiteilija, kirjailija, vau, wow. On paljon muuta, reiki, riimut, vaikka mitä. Mutta te tuutte näkemään hänen työtä enemmän täällä meidän kotisivulla ja meidän kanavalla lisää. Mutta nyt lähdetään selitykseen, että miksi me aloitetaan näillä pyörivillä liikkeillä. Tämä on Qigongista, Qigongista tuttu liike, jolla me halutaan tehdä pyörivää liikettä tänne vatsan alueelle. Ja halutaan koskettaa just niihin rasvakohtiin, niihin ongelmakohtiin ja lämmittää se keho. Sitten voidaan käyttää tosiaan näitä käsiä ja aina vedetään ylöspäin kohti sydäntä, jotta saadaan sitten niin kuin tämä keho menemään ylöspäin. Sitten taputellaan ja herätellään keho myöskin tuolta rintakehästä ja kevyesti. Ja avataan aina sitä rintaa ja venytellään tuolla takana. Voit myös tehdä sen meidän videon kanssa. Hyvä. Sitten aktivoidaan keho näin, että mennään ensin päältä ja sitten tullaan alakautta ylös. Ja nämä on oikeasti kovempia lätsyttelyitä. Ja tietenkin sinne takapuoleen kanssa halutaan muutoksia ja halutaan solut liikkeelle. Noin mennään alas ja tullaan ylös sisäkautta, jotta saadaan hyvä rutiini ja sinne niin kuin tällainen liike. Hyvä. Ja ei unohdeta sitä meidän kohtua ja emättimen aluetta. Tai tietysti jos on kyseessä mies, niin eturauhasen aluetta. Hyvä. Sitten meillä oli se, niin, selkä. Täällä voi kerääntyä myös paljon rasvaa, niin tänne on hyvä lyödä paljon enemmän. Selkä suorana, asento kunnossa. Sitten tehdään vähän tuommoista niin kuin nypsyttelyä. Ja nypsyttelyllä aloitetaan niin sanotusti toi pään lämmittely. Tosi hyvä. Sitten oli ihan niin kuin, ja tämä, että haluttiin sinne kaulaan saada myöskin muutosta. Eli aktivoidaan tämä kaksoisleuka. Ja sitten oli tämä, eli niin kuin rinta halutaan täältä keskeltä ulospäin, jotta saadaan sinne rintaan hyvä voide tai öljy. Ja sitten hengitysharjoituksen kanssa, eli muistatte ottaa se Estreian kurssi. Ja aina menet ylöspäin näillä liikkeillä, jopa täältä kasvoista. Tuntui muuten niin hyvältä, me ei tehty tätä siinä meidän videossa. Aivan mahtava. Ja sitten oli nämä nipsuttelut, eli kanssa otetaan niin kuin kiinni kohdista kehoa, jossa saadaan niin kuin enemmän liikehdintää. Ja sitten tietysti loppuun halataan. Ja mulle oli tämä vaikeeta. Mä en meinannut osata tehdä noin. Mutta kiitos Estreia, minä osaan nyt myös suudella itseäni. Hyvä, nauttikaa siitä meidän 10 minuutin rutiinista. Tehkää joka aamu tai vaikka 3 kertaa viikossa. Ja huomaa ero, miten se päivä lähtee käyntiin. Nyt te tiedätte, miksi te teette näitä liikkeitä, niin anna palaa vaan sen videon kanssa. Ja muista kirjautua kanavalle, jaa tää muillekin. Ja nähdään ensi videolla. Moi! Bye bye! Hioptima. Sinun elinvoimasi lahde.